Joo, tässä on sellainen tilanne, mikä Kimikisillä usein on vessa. Sehän voi olla mikä tahansa asemavessa tai missä tahansa ravintolassa. Kuka ties siitä on mennyt ja tässähän se riski piilee. Siellä voi olla kuka tahansa sinne on käpälöinyt. Silloin täytyy ottaa siitä ihokontakti pois ja tuosta noin. Ja samahan se on tällä puolella. Sitä ei tule vaan aatelleeksi herkästi.